Täällä ollaan TPS:n pukukopissa ja musat soi kovaa voiton jälkeen. Onnittelut 3 pisteessä, Mikko Koivu. Kiitos. Tässä hetki sitten ovet avautuivat hetkeksi, mutta sä pistit kaikki toimittajat ja muut kamerahässäkät ja mikrofonit ulos. Sä halusit varmastikin sanoa joukkueelle jotain. Voitko pikkasen valottaa, minkälainen oli viesti? No mulla on vähän sellainen tapa, että mä en hirveästi mediaa anna niitä asioita, mitä joukkueen sisällä oli sitten positiivisia ja negatiivisia. Kyllä mä siitä nyt aion pitää kiinni edelleen, mutta sanotaan näin, että täysin positiivinen viesti. Minkälainen on ollut tämä sun visiittis nyt TPS:ään? Me tietysti toivomme, että nähdään sut takaisin TPS-paidassa niin pian kuin mahdollista, mutta tähänastinen yhteenveto TPS-Taipaleesta. No sanotaan, että totta kai hetki kun tuli joukkue, se oli vaikea ja alkukausi oli vaikea, että sanotaan niin yksilöt kuin joukkuekin mun mielestä tämän kuukauden aikana on kehittynyt hirveästi ja se vaan se itse luottamus, niin se ei ole aina helppo asia rakentaa, että se täytyy käydä vähän niin kuin kivisen tien kautta ja sieltä se pikkuhiljaa rupeaa nousemaan. Ja niin kuin sanoin, niin mistä joukkue on nyt ja mistä oli kuukausi sitten, niin mun mielestä huima askel otettu eteenpäin. Ja mä uskon, että taas kerran kun päästään vähän tekemään töitä uuden valmennuksen alla ja päästään systeemi sisään, niin se tulee aina vaan paranee. Sinä ja Lauri Korpikoski esiinnyitte todellakin tänään nyt toistaiseksi viimeistä kertaa TPS-paidassa. Onko tuosta jatkosta ensi vuoden puolella, onko siitä mahdollisesti jotain sanottavaa? No turha mennä asioita edelle, että se on kuitenkin vähän niin kuin päivä ja viikko kerrallaan eletään NHL-suhteen, niin se on tietysti aika raskas pelaajille, mutta siinä mielessä täytyy olla kiitollinen Tepsille ja niin kuin sanoin etukäteen yhteistyökumppaneille, ketkä on mahdollistanut tulon tänne. Et totta kai se pelaaminen, se vie aina omaa aikaa, pääsee pelikuntoon ja nyt rupesi pikkuhiljaa tuntuu hyvältä, niin nyt pitää lähteä pois. Mutta se on osa tätä päivää ja elämää ja mennään taas päivä kerralla ja viikko kerralla. Mutta niin kuin sanoin, niin pelkästään positiivinen maku jäänyt tässä kuukaudessa. No mikä on ollut se kaikkein positiivisin asia tämän sesongin aikana? Voitot. Ja kaikki, sanotaan näin, että kaikki pisteet. Kyllä mä taas katsoin tuossa jossain, niin me saadaan sinänsä negatiivista palautetta ja kuitenkin aika paljon lautettu pisteitä viimeisestä 10 matsista. Ei se ole aina niin helppoa voittaa jotain rankkarikisoja, se on aina kun heittäisi kolikkoa. En mä halua ottaa vastustajia mitään pois, että samanlainen tekee maalit ja me ei ole tehty turha jossitella, mutta kyllä aina pitäisi katsoa se kokonaisuus ja miten pelataan, niin kyllä se niin pikkuhiljaa rupeaa näkyy myös kentän puolella. Mikko Koivu, siinä on kamera suoraan TPS-kannattajille vielä viesti tässä, kun kuukausi on vaihtomaisillaan. No sanotaan näin, että hieno kokemus oli olla mukana. Tämä lyhyt sesonki tällä kertaa ja hieno huomata. Katsomot laitettu uusiksi seisomakatsomot ja meteli on ollut huikeeta ja myöskin mä uskon, että koko kiekko yleisölle. Ja myöskin sitten erityiskiitos faneille, jotka jaksaa matkustaa joukkueen mukana vieras paikkuunille, niin siitä saadaan aina voimaa. Mitä sä sinne raapustat? No mä pistän, kun tuolla on hirveet summi rahaa ollut tuolla taululla voitos, niin mä kirjaan. Siellä ollaanko mennyt plussalla vai miinuksella? Kyllä on paljon plussaa, kun tänne on tullut tämmösiä vähän rikkaampia miehiä näköjään. Ilman, kun sillä on hymy noin herkässä. Voittopeli. Mikäs sulla on tilanne tällä hetkellä? Nyt on ainakin nuppineulat saatu pois kädestä. No, nuppineulat on pois ja aika pitää olla silti kärsivällinen, että ihan asteittain tuo rannut on tullut vevan kääntymään, mutta lääkärit on sanonut, että ihan ajalla ollaan. Mutta ei ne varmasti kyllä joulukuun ehkä, joulupukki tulee vähän liian aikaisin ennen kuin mä oon kehitetty. Mutta aika mennään kyllä viikko kerrallaan, että ei oikein osaa lääkärikkävä sanoa. Mutta nyt mennäänkin sitten siihen tärkeään kysymykseen. Kenestä tulee sakkokenraali, kun sinä jätät homman ja palaat kaukaloon? Ei, kyllä mä edelleen jatkan. Ahne mies!